tarvitaan joku aloitus, joka pystyy slaidaan DM:ää sillä lailla chillisti. Mennään niinku suoraan asiaan. Ai, sitten tulee se niinku intro. Syömässä. Juu, lounastamassa. Kuvaa vaan sitä annosta, älä kuvaa mua. Kai sä kuvasit muakin siinä. No niin, tosiaan nyt on tunnin turha lenkkinä luvassa ja eiköhän lähetä kohta reenaamaan. Juu, tosiaan nyt tultiin tuolta treenistä ja meillä oli tässä tunti aerooppisella kynnyksellä juoksua suoraa tiellä ja siihen verkat päälle ja tuntui oikein hyvältä. Ja tässä on tätä polaaria ja polaarfluuta siinä on. Ja siinä on meidän viikon treenit on tullut 65 kilsaa ja 8 tuntia. Viime viikolla tuli 15 tuntia ja 95 kilsaa. Ja täältä voidaan ottaa tämän päivän niin sanottu tunnin turha puolentoista tuntiin. Ja siellä ollaan menty ihan hyvin ja kyllä rajamailla. Ja vauhtikin pysynyt. Ja nostettua sen tonne. Noin. Come on. Ja siihen meni miljardit vuodet. Tai siis niinku ei tohon tekemiseen vaan siihen, että mä voin tehdä ton. No, nyt on päivän pelit ja leikitkin suoritettu. Terveisin Remi Lindholm. Mä en treenannut tänään. Ja enää on pelkästään venyttelyt ja iltapuuro, niin voi mennä nukkumaan valmistautumaan hirvijahtiin. Huomenia vaan. Kello on 6.30. Just herättiin ja nyt me ollaan lähdössä tai valmistautumassa hirvijahtiin lähtöön. Juu, ja fiilis on mitä mainioin. Unohin kumisaappaat sille, että luulin, että ne on Hanneksen, mutta ne olikin Santeri ja Hanneksen omat ei mene mulle jalkaan, niin onneksi Terolla oli mulle saappaat. Ai mei. Tosiaan piti mennä silleen, että näkee Jari ja vittu Jari onko siellä. Tuolla Kosti. Noniin, nyt on vaihtu vaatteet. Noniin, Julle ja Santeri on vissiin itse tuolla hirviahissa, niin itse on täällä pajulahissa lähtemässä tasotestiin. Noniin. Lähdetään juokseen. Tässä Santtu nykyään tekee. Santeri hakkaa hanskaa. Oho. Onko hyvä? Näköinen. Fresh. Ja sitten hirvikeito syö. Sun pitää käyttää salamaa, kun otetaan ruokakuva.
No niin, nyt tasatesti juostu, meni ihan hyvin. Olisi halunnut päästä vähän kovempaa, mutta ihan ok kuitenkin. Olvi, alkakaa sponssaa mua. Voitko sä puhaltaa torvaa? Enemmät merkit, ei tuota lyhyttä vielä! Ups. Siuu! Viedään viimeistä. Viimeisiä viedään täällä hirvihaissa ja näin on tommonen pikku väli tuolta lentyssä ja kohta lähetään mennä. No vittu, hirvi, saatana. Hei hei ja! Paitsi tiskit on. Homma hoituu niinku, tiedättekö te niinku näin. Noin, kattokaa siinä on. On siistiä noita ei katsota, mutta on siistiä. On tosi siistiä, wow, tää näyttää hienolta kamerasta. No toi sänky nyt on vähän tolle, mutta on siistiä. Ja sitten syödään iltapala ja mennään nukkumaan. Nyt on hirvijahdista päästy kotiin. Käyty vielä mummalla tankkaamassakin. Etitty sopiva juoksuoutfit huomiselle. Edustetaan Hyvinkään hiihtäjiä Hanksua. Juoksukenkänä toimii hieman likaset Nike Artzoom Pegasus 38 kengät. Ja sit mennään nukkumaan ja toivotaan, että huomenna on hyvä kisapäivä. Tuu iltapalana. Ai että, nami nami kaakauta ja sitten on JNC:stä hankittua Ruthin leipoman hyvää sämpylä. Oikeesti tää on oikeesti varmaan parhaimpia sämpylöitä, mitä saa. Omat hommat on tietenkin parempaa. Lauantai-aamu, kello on 8.30, kisareppu saatu pakattua, kisafiilis kerättyä ja sit lähdetään ajamaan kisaa paikalle. No. Tuli aikataulumuutoksia, elettiin siinä uskossa, että kisan lähtö olisi 11, mutta nyt tarkistettiin ja se onkin vasta 1, niin tultiin XXL:ään ostamaan vähän talvivarusteita, treenihanskoja, takkia ja tämmöstä. Juu, tervetuloa tänne. Täällä on tänään lounaalla burgereita. Itse tehtyjä burgereita, että...
Tervetuloa, Santtu! Vaihda paino! Oimo! Kisa on juostu. Osallistumispalkinnoksi sai Lohilo jonkun VCCA-juoman. Aika oli 38.40 10 kilometrillä. Olisinhan mä sitä kovempaa halunnut mennä, mutta ei oikein lähtenyt, kun ei ole rutiinia. No niin, nyt on lauantain treenit tehty. Kävin aamulla suunnistamassa ja nyt kuntosalilla Kisakalliossa. Meillä on täällä hiidenkertajien infoleiri. Mun päivä on mennyt aika rinnasti ja nyt mä tässä sitten tein sitten sprinttivideo valmiiksi. Onko nämä poroja vai koiria? Kertokaa. Mutta ei missä me ollaan? Me ollaan S-Marketissa tekemässä joulutorttulegit etsimistä, mutta täältä ei löydy luumuhilloa. No hyvä. Eikö? Onks ne jossain muualla? Eikö löydy luumuhilloa? Ei, mut tämmöstä löyty. Oi että. Kyllä kelpaa miehen elättömen. Lokin vieraileva tää. Yeah. Siis 70 senttiä ei ois edes paha. Mitä sä teet? Otetaan testiä. Mä ostan banaani. Mikä tää on? Limonaadia. Vihreä kivetön oliivi. Vihreä. Rupesit oikeesti ravistamaan sitä. Mistä räjähtää? Avas. Ei kuohun ois pahasti. Kyllä se taisi toimia se ravistaa. Niin. Maistuu paremmalta. Ois muuten varmaan kuohun. Ei ois pahaa. Sano arvio. Ihan no, hyvää. 5/5. Eikö siis 3/5. Tää on joku banaani. Mä vihaan banaaneja. Samanlaisia kierrosaikoja 14.9. Kun sieltä muuten Lewis Hamilton tulee sisään. Aika kova veto. Vuoden ekat joulutortit. Santeri Ahonin. Mä formuloita katsotaan. Tuli jo aikaa sitten, mutta junassa ei ollut nettiä, niin pitää katsoa vasta nytte. Mut sitten on joku Matias Tregl, joka heittää Snapissa kuvaa, niin tosta formulalähetyksestä. Tai kun mä olin aamulla aamupalan jälkeen lähdössä lenkille, se sanoi, että älä lähde, että me käydään niinku kylmäuinnissa, tai siis sillä en tiedä, avantouinti, mutta ei niinku vielä ei ole avantoja, niin käydään isäpäivän kunniaksi ja sitten mennään mummille ja papalle. Joo. Mut sitten me ei niinku käytykään missään vaiheessa. Munkin äiti aina kusettaa, se aina haluaa. Musta tuntuu, että sä haluat, kun sä teet urheilijaksi aina yrittää ja sanoo, että älä nyt mene lenkille, ei kannata. Kuset, sanoinko se oikeesti tolleen? Musta tuntuu, että mun äitillä se oli vaan, kun se ei niinku... Sillain se ei oikein käsittänyt vaan aikataulua ja tälleen. Ja sit sille meni moti siihen, tai siis se ei sit vaan halunnutkaan mennä enää kylmäuudelle. Siis mun motti oikeesti aina kun mä lähden lentille ja sanoo mulle, että mitä nyt taas me heitte, et eikö me kannattais palautuu?
I'm blowing money fast, nigga.